Lappi jäämeren sulaessa paneelikeskusteluun. Jos joku ei tiedä, kuka minä olen, niin olen Suvi West, ja tämä asia koskee minua hyvin paljon ja syvästi, koska olen kotoisin Utsjoelta ja en ainakaan halua, että Lappi hukkuu, ja toivottavasti ette tekään. Enkä muutenkaan ole kyllä kovinkaan innoissani siitä, että jos tuhoamme ympäristöämme Lapissa ja myös muualla. Mutta onneksi minä en ole se ihminen, joka vastaa kysymyksiin, vaikeisiinkin kysymyksiin, vaan täällä on paikalla asiantuntijoita, jos teillä siis tosiaan tulee aiheessa kysyttävää, ja he ovat Tytti Matsinen, vuoden 2013 YK:n nuorisodelegaatti, ja entinen kehitysministeri Heidi Hautala, europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen, ja meteorologi Pekka Pouta. Hän on julkis, niin kuin minäkin. Hän on ikävä kyllä vaan vähän suurempi julkis. Te voit olla yhteydessä puhujiin myös Twitterin kautta, eli hashtag hukkuuko Lappi tai hashtag eduka 2014. Ja jos teillä yleisöstä tulee kysyttävää, niin teillä on mahdollisuus kysyä. Meillä on kiertävä mikrofoni tuolla jossakin. Mutta lähdetään saman tien liikkeelle, koska meillä on niin paljon, tai minulla ainakin on hirveästi, haluan hirveästi tietää, että mikä tämä tilanne tällä hetkellä on. Ja nyt kysynkin kaikilta panelisteilta, mitä on kestävä kehitys, mistä koko ajan puhutaan, ja miten se vaikuttaa oikeudenmukaisuuteen? Aloitetaanko vaikka sieltä Tytistä? Joo, hei vaan kaikille. Olen Tytti Matsinen ja viime vuoden nuorisodelegaatti. Kestävä kehitys on mun mielestä tasa-arvoa ja oikeudenmukaisuutta. Sen lisäksi, että se on ympäristöasioita, se liittyy vahvasti erilaisiin sosiaalisiin kysymyksiin ja siihen, että kaikenlaisilla ihmisillä eri maista ja eri taustoista on mahdollisuus elää hyvää elämää niin, että se ei tuhoa nykyisiä eikä myöskään tulevien sukupolvien mahdollisuuksia elää. Joo, hyvää iltapäivää. Minäkin tartun tässä mikrofoniin. Ei tuohon ole vastaa väittämistä, mitä Tytti sanoi. Lisään niin kuin sen, että mikä tässä kestävässä kehityksessä on vaikeaa, on se, että ollaan totuttu ajattelemaan aina yhden ongelman ratkaisua kerralla ja sitten usein luotu uusia ongelmia sen seurauksena. Ja kestävä kehitys tarkoittaa sitä, että pitäisi pystyä ajattelemaan useampia ulottuvuuksia, pitäisi pystyä poistamaan köyhyyttä niin, että ympäristö ei tuhoudu ja että ihmisten välinen oikeudenmukaisuus ja kohtuullisuus toteutuu. Ja tämä on valtava haaste ja ongelma organisaatioille. Puhumattakaan siitä, että se on yksittäiselle ihmiselle aika vaikea. Tuosta, mitä Heidi just sanoi, niin on hirveän helppo jatkaa. Kysymys on nimittäin, että jos se kysymys on väärä, niin vastaus kai voi olla oikein. Ja me usein osa-optimoidaan asioita, että me katsotaan erikseen, että no niin, että meillä on ilmastonmuutosta, meillä on biodiversiteettiongelmaa, meillä on köyhyyttä, meillä on ihmisoikeuksia, meillä on tasa-arvo. Nyt tässä vaiheessa mä hengästyn sitä ongelmien määrää. Ja sitten kun ratkotaan yhtä ongelmaa, niin sitten helposti se pullahtaa toiselle puolelle. Bioenergiatavoite vaikuttaa ruoantuotantoon, joka vaikuttaa köyhyyteen, ja todetaan, että tämä on nyt niin vaikeaa, että ei tästä mitään tule. Eli on tärkeää katsoa keskinäisvaikutusta ja kokonaiskuvaa. Toinen tärkeä asia on katsoa sieltä loppupäästä, missä pitäisi olla. Ja se on sekin vastaus siihen kestävään kehitykseen. Luonnonvaroja ei voi kuluttaa enempää kuin niitä on. Uusiutumattomat siis täysin kiertoon, eikä oteta enää, jolle on aivan pakko, luonnosta itsestään. Ja uusiutuvat uusiutuvuuden rajassa ja myös mahdollisuuksien mukaan kiertoon. Energia uusiutuvista lähteistä. Meidän tuotanto päästöttömäksi niin pitkälle kuin mahdollista. Yhdelläkään toimella ei vahingoiteta enää luonnon monimuotoisuutta. Se on muuten, kuulkaa, se kaikkein hankalin. Ja sitten sen lisäksi tehdään tämä kaikki niin, että sosiaalinen oikeudenmukaisuus toteutuu. Eli ei viedä kaikkein köyhimmiltä, koska se ei myöskään niin kuin yhteiskunnallisesti ole mahdollista eikä kestävää. Ja sitten kolmas on vielä se kulttuuriulottuvuus. Minä en ole oikea ihminen sanomaan sambialaiselle yksityiskohtaista kakkureseptiä, miten se asia tehdään. Joo, tuo itse asiassa on myös semmoinen nykyajan utopia, jota ei voi saavuttaa. Kestävä kehitys, eli
kulutetaan niin, että ei kuluteta maailmaa. Ja se on aika hankala. Ja vaikka minä sanoin, että se on yhtä lailla nykyajan utopia kuin jotkut menneet utopiat, niin se on silti hyvin hyödyllinen utopia. Ja pelkästään siihen pyrkiminen on hyväksi. Se on sellainen asia, mistä me tullaan myös puhumaan täällä näin. Ja niin kuin Pekka on mukana tässä näin, niin haluaisin kysyä Pekalta, että kun tästä ilmastonmuutoksesta on hirveästi puhuttu jo pitkään, niin onko se ilmastonmuutos nyt täällä näin? Ja onko se tulossa vai eikö se ole kuitenkin niin, että sää on aina vaihdellut, varsinkin Suomessa tosi paljon? Sää on aina vaihdellut, mutta nyt tämä ihmisen aiheuttama ilmastonmuutos on aika nopeeta. Eli kaikki kasvihuonekaasupäästöt nostaa maapallon lämpötilaa. Ja se on ihan tämmöinen perusfysikaalinen juttu, joka on yhtä selkeä kuin se, että jos laittaa lasi johonkin paikkaan, lasikate, niin se päästää auringonvalon sisään, mutta estää lämpösäteilyä menemistä ulos. Ja se on aika tämmöinen kiistämätön fakta. No mitä tapahtuu, jos vaikka 2 celsiusasteellakin nousee lämpötila? No se 2 astetta on pelkkä tämmöinen, niin se on joku raja, joka on annettu. Siinä on minua viisaammat arvioineet, että se 2 astetta alkaa olla tämmöinen riskiraja, että sen jälkeen ollaan enemmän tuntemattomilla vesillä ja tulee enemmän tämmöisiä kerrannaisvaikutuksia, joita on vaikea arvioida. Saattaa tulla ennen kaikkea peruuttamattomia muutoksia niin, että ei palata enää vanhaan tilanteeseen, jos saadaan päästöt loppumaan, niin sieltä ei enää olekaan enää paluuta. Eli siinä tämmöiset monipuoliset riskit kasvaa sen jälkeen. Kun mä pyytin juontamaan tätä paneelikeskustelua, niin tietenkin lähdin mukaan, koska tämä aihe on mun mielestä tosi tärkeä. Mutta mä tavallaan pelkäsin myös, että mä saan liikaa tietoa täältä ja mulla menee yöunet. Tämä on oikeastaan ihan hirveä juttu, mä oon niin herkkä ihminen, niin mä en tiedä, pitäisikö mun tällä hetkellä täällä olla. Heidi Hautala, osaatko vastata, että minkälaisia seurauksia on ilmaston lämpenemisestä ja pitääkö mun olla huolissani tulevaisuudestani? Joo, siis mä sanoisin, että sun ei ehkä kannata valvoa öitäs miettiä, mitä kamala voi tapahtua, vaan sä voit liittyä miettimään sitä, mitä voidaan tehdä, jotta ylipäätänsä niin ilmastonmuutosta voitaisiin jarruttaa ja että niitä maailman osattomimpia, jotka siitä eniten kärsii, niin voitaisiin suojella sen vaikutukselta ja sitä kautta koko meidän planeettaa ja koko ihmiskuntaa. Niitä ratkaisuja on valtavan paljon, mutta ongelma on se, että tämä kriisitietoisuus ei jollain tavalla niin ole. Se ei leiju tässä ilmassa eikä johda siihen, että kaikki toimintatavat sopeutettaisiin tähän niin kuin aivan erittäin dramaattiseen suorastaan skifi-visioon, mistä kauhukuvaa, mistä Pekka Pouta puhuu. Se on kummallista. Mä en tiedä, onko ihmiskunta koskaan kokenut mitään näin niin kuin valtavaa uhkakuvaa ja jättänyt ikään kuin tavallaan ratkaisut aina vaan tulevaisuuteen. Ja sen takia tämä esimerkiksi niin kuin kaikkien ympäristöihmisten pettymys EU:n hiljattaiseen päätökseen siitä, että tätä kasvihuonekaasujen päästöä, niin kuin päästörajaa ei nosteta kovinkaan kunnianhimoiseksi, niin se on ollut suuri, koska tajutaan, että se haaste on valtava ja jonkun täytyy lähteä siinä niin kuin toimimaan etulinjassa. Onko teillä hyvä yleisö mitään kysyttävää? Nyt olisi täällä asiantuntijoita paikan päällä. Nostakaa vaan, heilutelkaa vaan, jos teillä tulee kysyttävää. Tytti, sä olet sitä sukupolvia, että sä olet kasvanut kuullessasi näitä uhkakuvia, kun puhutaan koko ajan tästä ilmastonmuutoksesta ja pelotellaan, niin kuin meitä peloteltiin vaikka hammaspeikoista tai mistä tahansa muusta. Ydinsodasta. Niin. Kiinnostaako nuoria ylipäätään enää tämä ilmastonmuutos vai onko se vaan sellainen tosiasia, mihin te olette jo turtuneet? No, mä sanoisin, että kiinnostaa. Mä sanon, että kaikki tietää jo paljon. Tieto ei ole se, mitä ensisijaisesti kaivataan, mutta kaivataan sitä, mikä estää sitä turtumista, estää kyynistymistä, koska kyynisyys, toivottomuus, turtumus on tiloja, joissa muutosta ei tapahdu, vaan pitää luoda se kipinä, josta ihminen löytää motivaation muuttaa tilannetta, muuttaa omaa käyttäytymistä, vaikuttaa yhteiskunnan tapaan toimia, koska ilmastonmuutoksen tai ylipäätään tämmöisten globaalien uhkien pysäyttäminen vaatii paitsi sitä, että minä itse ymmärrän, että tämä
ongelma tai tämä tila johtuu siitä, miten minä toimin. Täytyy myös ymmärtää se, että se johtuu siitä, miten tämä yhteiskunta toimii ja siihen molemmilla tasoilla, kaikilla tasoilla täytyy vaikuttaa. Ei riitä, että vaikka minä siinä yhden hengen yksiötaloudessa niin kaiken kierrätän ja ostan eettistä, niin se ei vielä yksistään riitä. Mutta se, että kannustetaan isompia rakenteita ja niitä ihmisiä ympärillä tekemään samoin, niin siitä sitten syntyy niitä suurempia muutoksia. Onko sinulla, Sirpa Pietikäinen, mitään kommentoitua tähän näin? Mä haluaisin itse asiassa tuoda hiukan ilouutisia, uskokaa tai älkää. Eli esimerkiksi kun tuo Pekka sanoi, että tämä on utopia, niin oot aivan oikeassa, niin se onkin. Se on ikään kuin sateenkaaren pää, mitä me tavoitellaan, se kestävä kehitys. Mutta se on se kompassisuunta. Joko me mennään siihen kestävään suuntaan, tai sitten me mennään vähän sivusuunnassa, tai niin kuin me tehdään tällä hetkellä, me mennään juuri toiseen suuntaan. Kun pitäisi mennä Rovaniemelle, niin me mennään vauhdilla Hankoon. Mutta ei niin kovasti. Niin. Ja silloin kun me mennään tällä hetkellä Hankoon, niin tulee niitä pelkokuvia justiin, mitä Suvi sanoi, että auts. Nyt ne sanoo, että se on pahimmalla jo 8 astetta, että mitä me tehdään. Ja se mun ilouutinen on se, johon mä toivon, että kaikki voisi tarttua. Itse asiassa me tiedetään aika hyvin se ongelma nyt jo. Me tiedetään aika hyvin jo, mitä sille pitäisi tehdä. Me ollaan tiedetty 30 vuotta. Yli 30 vuotta. Ja muistan, kun Riossa aikanaan ympäristöministeristä ensimmäistä ilmastosopimusta tehtiin. Ja haloo, meillä on olemassa jo aika pitkälle käytöstä katsoen kaikki ne ratkaisut myöskin, teknologiat ja toimintatavat, millä me se saavutettaisiin. Eli itse asiassa nyt se suurin ongelma on se 20 senttiä, se pieni matka korvien välissä. Ja silloin, jos me saataisiin laajemmin ihmiset yhdessä toivomaan, tahtomaan ja löytämään niitä keinoja ja vaatimaan politiikalta sitä muutosta. Ja musta tuntuu, että se politiikka on tällä hetkellä se kaikkein isoin ongelma ja se kompastuskivi, että nyt esimerkiksi kun näistä 2030 tavoitteista tuolla Euroopan unionissa jumpataan, niin siellä on niin toinen leiri, siellä on vielä tehtyjä, jotka niin epäilevät, että no ei se nyt ole ihan varmaa, että onko se ilmastonmuutosta, ja luin just tässä yhden tutkimuksen, että ei se nyt varmaan kuitenkaan ole aurinkopilkkoja, jotka aiheuttaa. Ja sitten on niitä, jotka sanoo, että no ei se nyt niin kuin oikeasti, että nyt pitää saada ensin talouskuntoon ja sitten hoidetaan. No jos mennään Hankoon, niin se kasvahan koko ajan vauhdilla, niin se matka Rovaniemelle kasvaa. Sitä suurempi on se muutos, sitä hankalampaa se on, sitä kalliimpaa se on. Ja tämä on se kriisitietoisuus, joka siinä on ongelmana. Eli kuvitellaan jotenkin, että nyt kun tehdään, niin tulee kustannuksia, mutta haloo. Jos olisi tehty 30 vuotta sitten, niin olisi tullut vähemmän kustannuksia. Haloo, jos me odotetaan nyt vielä se 30 vuotta, niin sittenhän se ei mitään maksakaan, eikö totta? Eli tämän tajuaminen ja sitten sen, että ei se elämä ole huonompaa, jos me kulutetaan laadullisesti parempaa vähemmän. Vai kuka teistä menee ostaa uuden kännykän sinne? Nyt mä haluun uudet kadmiumit. Kyllä kyllästyin akryyleihin ihan kamalasti. Vaan me halutaan tätä palvelua, että me voitaisiin tehdä ihan kokonaan vuokratalo toisen tyyppiseen tämmöiseen lease-ekonomiin, missä tuotteita ei omistettaisi, vaan ne kiertäisi oikeasti ja siinä se äly muuttuisi, eikä tämä kauhean roinan määrä, joka päätyy ja sitten joka vaiheessa tuottaa niitä energiankulutuksia ja monellakin tapaa ilmastovaikutuksia. Eli me voitaisiin tehdä parempaa elämää, kohtuullista elämää kaikille. Ruoka riittää, elämä riittää. Ja me voitaisiin ratkaista tämä ongelma. Ja se viimeinen ilouutinen on, meillä on vielä aikaa vuoteen 2050. Mutta jos me vielä tässä mitään 10 tai 20 vuotta, niin mä vähän pahaa pelkään, että sitten sitä aikaa ei enää.